Terve vaan arvoiset seuraajat ja muu kansakunta. Saarilta kotiuduttu ja nyt ollaan saavuttu takaisin Cebulle sitten. Vähän vaihoin mestoita, missä on. Nyt on Mabolossa ja se on tommosen parin kilsan päässä siitä IT-parkissa, missä aikaisemmin oli ehkä ton verran halvempaa, mutta tässä on ihan hyviäkin puolia. Tässä on salin lähellä, pari frendiä asuu tässä ja ihan hyviä ravintoloita. Toi Ikonin yökerho muun muassa, missä on kuuluisat Halloween-bileet, niin on ihan nurkan takana. Ja mä näytän vähän kämppää tästä nopeasti, oli idea tässä nyt joku viikko olla. Mapolo Garden Flats siis kyseessä ja nää vuokraa pitkäaikaisesti näitä. Mä maksan tästä 22 € yöltä. Mutta jos haluaa vuokraa pitkäaikaisesti, niin mä luulen, että tää on jossain 17 000, 18 000 peson luokkaa tää kämppä. Tosta, tää on ihan makea, tässä on itse asiassa parvekekin löytyy tuosta ja ihan jees näkymä Cebu Cityin. Joo, siis nää on semmosia, että Airbnbissä 20-30 nää kämpät täällä Cebussa ja sitten jos haluaa, että on useampi makuuhuone, niin siitä totta kai nousee ja vähän riippuu kondon iästä. Ja pitkäaikaisvuokrauksessa tosiaan, niin ehkä kaikki ne, jos sä lasket, että silloin pitää maksaa itse sähkö ja netti, niin se on jotain 20 000 pesoa, eli mitä se nyt tekee, kukin voi itse laskea 22 000 pesoa. Ei tämä niinku mikään Vietnam halpa ole long terminäkään asua tää. Joo, täällä oli idea asua ja mä vähän näytän tänään tämän päivän videolla, että mitä fyrkkaa menee Cebulla, kun menee vähän semmoisella enemmän länkkärityylillä ja katsotaan sitten, jos näytäks jollain videolla, että mitä menee sitten vähän enemmän lokaalilla tyylillä painelleessa. Mutta niinku raffisti voisin sanoa jo tähän, että kyllä se 1500 € ottaa, jos täällä mennään niinku asiallista elämää elää. Mä esittelen vähän tää rakennusta ynnä muuta tuossa kohta muuten. Mä käyn tuolla poolilla, se on 17 kerroksessa, niin Infinity Pool, niin se on ihan magea, kuuluu tähän hässäkkään kanssa, niin esitellään se kohta. Joo, poolilla ollaan 17 kerros, ei ihan kattokerros, tai huippukerros, mutta kuitenkin tämmönen pieni Infinity Pool. Kumman tästä maksaa ihan sen parikymppiä yötä, tai mikä ettei sitä ole long term asu, niin vähän maksaa sen 20 000. Kuitenkin aika hyvä meistä ihan tässä ytimessä. Tuossa kadulla on mukavia syöttelöitä, mikä menee tuossa alta. Että se joka suuntaan menee, mitä kadulla on hyviä rafloja. Ostareita on tuolla lähellä. Ja Mapolo on ihan varteutettava alue nykyään, jos haluatte niin Cebulla asua pidempään. Niin tässä on näitä kondoita, Garden Flatsi, pari uudempaa ja sitten on semmosia pienempiä apartmentoksia. Garden Flatsin hyvä puoli on, että vaikka tää on vähän vanhempi talo, niin tää on ihan hyvin ylläpidetty kondoyhtiö toisen kuin osa muusta. Esimerkiksi IT-parkissa on toi ensimmäinen Avida ja sitten toi sanopas Lacadia 1 rupeaa olemaan jo aika karuskunnossa, niihin ei ehkä sitten. Tuolla nousee horisontissa ihan uusimpia projekteja. Siinä on vähän niinku uutta businessparkkia rakennetaan tonne merenrantaan. Hemmetisti rakennetaan Cebulla. Mutta tämmönen jo. Tuolla on sali vielä sitten ylemmässä kerroksissa. Se on vähän kupparen. En meinaa sitä käyttää. Se on muistaakseni muutamat dumppelit vaan ja näin poispäin. Se on yleensä nämä kondojen salit on vähän semmosia ja tämmösiä. Mutta jos ei paljon jumppa, niin ehkä semmoselle välttää. Joo, mä lähden aamupalalle. Aamupalalla tässä alakerrassa kahvia, niin mä otan siitä aamupalaa ja sit liikkeelle. On tässä kondon alakerrassa niin vähän muita palveluita, mitä näissä kondorakennuksissa on monesti. Tossa on pesulla. Posti tulee tohon. Sitten on toimistotiloja. Pieniä kauppoja on tossa. Ja tossa on aamupalarafla, mihin meinaan mennä. Ja tässä on aina vartijat. Vartijat kattoo, että ketä tulee sisään, ketä menee ulos ja poispäin. Eli kondot on silleen niin kuin turvallinen ratkaisu
yöpyä ja näin poispäin. Siinä joka kondossa on aina toi vartioitu alle. Ja tässä on tosiaan hyvä toi pieni kauppa, missä on ostettu kaikkea. Joo, otan tuon aamupalan nyt alta pois, katsotaan mitä se maksoi ja sitten jotain kikkainen sen jälkeen. Paljonhan täällä mä näytän vielä. Vanhempia eläkeläisiä vallankin paljon asuu näissä kondoissa sepulla ihan pidempään. Aamupala hommattiin nyt tosiaan kun länkkärit ei mulla mennä, niin mäpä näytän. Tämmöstä evästä jääkahvilla. Tää maksoi yhteensä 250 pesoa, mikä onko se joku 4 € tai jotain semmoista. Ois päässyt 3 kertaa halvemmallakin, mutta mä veikkaan, että suuri osa jengistä, ketä tänne tulee ja näin poispäin, niin ei ainakaan ekoja kertoa lähdettiä tuolta syrjäkujilta ruokaa, vaan ne syö tämmöisissä mestoissa, niin ajattelin, että vedetään itekin nyt ihan tää normilänkkäri budjettimeininki. Joo, toi naama on varmaan ihan hyvä ja sitten eteenpäin jonnekin kattelee noita kujia varmaan vähän kävelee, jos kävelisi tänne salille päin tai jotain ja näyttäisi näitä huudeisiin samalla. Keli on ihan jees, niin ei mitään estettä sille ainakaan. Kohti salia lähdetty vaeltaa. Tää on ihan rauhallinen katu vielä kävellä tästä, mikä menee tässä niinku suoraan tän Gardeflatsin ohi. Tässä on ihan hyvä lompsia vielä. Tossa olisi ollut semmonen paikallinen syöttölä heti. Ois saanut aamupalaa varmaan 100 pesolla. Menemme länkkärit teemalla tänään. Tässä muistaakseni vähän matkan päästä vilkastuu liikenne tosi paljon ja tullaan vähän niinku isommalle teille, niin sitten on pientä hässäkkää tarjolla. Kondo-alue jää vähän tonne taakse nyt, niin saavutaan tähän pääkadulle. Vähän niinku tavallisten ihmisten asualuetta taas. Tavallisesti asua noin filpparit kondoissa osa, mutta tässä on vähän eri meininki. Liikennettä niin pirusti. Tai yli päästiin näköjään jollain konsteilla. Ihan mukava olla täällä, kun ei oo enää ulkomaalaisia turreja jaloissa pyörimässä. Vähän tämmönen niinku autenttisempi kokemus. Ei sillä, että mulla mitään heitä vastaan oo, mutta on jotenkin niinku jengi on tosi vaativainen. Niillä on niinku, se on niin omanlaista kupla olla jossain sijarkaalla, kun sit tulee tänne paikallisiin touhuihin taas. On tosi lähellä tätä salia ja nyt tässä tämmönen ison tien ylitys, mutta onneksi tässä on ylikulkusilta. Sali olisi tuolla etuvasemmalla musta rakennus ja tää on yksi pääkatu. Tosiaan paljon paikallisempaa, kun ne kondot jää tonne etuvasemmalle jo. Niin. No on tässäkin asuinrakennuksia, tommosia siis niinku apartamentoksia, mut ja jonkun asuinrakennus näköjään tossa. Mut tunnelma on erilainen. Tässä paljon nukkuu kerjäläisiä näillä silloilla. Tässä ei oo katosta niin ei oo nyt köllöttelee. Tää sali maksaa 60 pesoa, eli suht halpa, alle eurosali. Tuolla olisi ollut sit niinku Aijalassa niin fitness, Anytime Fitnessia ja Gold Gymia ja näitä, niin ne on jotain 250 pesoa, eli 5 €. Ehkä voi olla, että jos eka kertaa oot täällä tai jotain, niin käyt ensin semmosia ennen kuin näihin pikkusaleihin lähdet eksyä. Ainakin se on helpompaa, mutta mulla ei, mä oon käynyt tässä aikaisemminkin, niin ei oo mitään ongelmaa tämän jumppapaikan kanssa. Vähän ruosteiset välineet sun muuta, mutta kyse reinin vetää. Voisit ottaa vähän hiivaakin myöhemmin. Salille saavuttu. Sali, missä vielä on rauta. Mä näytän. Vimosen paljon lokaali.
Joo, kyllä täällä jumpan vetää. Piippaa toi mittari tässä ärsyttävästi. Ei, mä rupeen reenaan. Sellainen oli jumppa, oli aika hikinen sessio, kun ei ollut mitään muuta kuin ne tuulettimet, mutta kato tuo kuukausihinnan, tuo oli 600 pesoa, eli joku 9 euroa kuukausi, toi voi olla kohtuullinen. Tässä olisi kaikki pikkukauppa ja syöttelää, mutta nyt ei semmoista. Mä taidan tilaa tuolta Grabin kautta Inasalista ruokaa. Inasal on semmonen paikallinen kanaravintola, niin sieltä. Kävellä takas kämpille suurin piirtein, mitä tästä on se vajaa kilometrin lumpsi sinne ja laittaa ruokatilauksen. Grabi on semmonen appi, mitä tarvitte kyllä Aasiassa, oli sitten mistä tahansa, oli Vietnamista tai missä, niin saa kyytää, ruokaa ja kaikkea hämmätin näppärästi. Niin se ehdottomasti lataukseen aina kun on reissussa. Joo, ei siinä. Mä lompsin eteenpäin. Just sain ruoan napattua tosta kuskilta. Meni semmonen puoli tuntia. Pilppari klassikko, Mang Inasal. Siinä missä Jollibeekin, niin siinä on Mang Inasalikin yksi suosituimmista ravintolaketjuista. Mutta erona Jollibeehin, niin täältä saa ihan syötävää ja terveellistäkin safkaa, mikä ei ole sokerilla pilattu aivan täysin. Mä näytän tän setin tästä. Tästä näin. Eli tää maksoi siis 250 pesoa, apottialla 60 pesoa, eli euro oli kuljetuksen osuus. Kanan rinta ja riisi ja tuolla on soosit vielä. Mitä se tekee joku 4 euroa toisin. Tää on aika hyvä diili. Sitä luokkaana on noin Jollibee, safkat, kaikki muukin halvempi pikaruoka ja siitä ylöspäin. Mutta tuo Grabi on kyllä näppärä, että sillä on Sebullakin joku miljardi erilaista ruokapaikkaa, mistä saa valittua. Eli mitäs nopea lasku, nyt meni 250 aamupalaa, sit meni 60 pesoa tohon saliin, kohta käy pyykillä. Varmaan kotiin 700 pesoa mennyt tämän päivän puuhasteluihin. Ja sitten varmaan iltapäivältä jotain, voisi käydä jossain Aijalas kahvilla ja jotain semmoista. Katsotaan miten sitä fyrkkaa rupeaa menee. Lähdin kävelemään päiväkahville sinne Aijala Oostarille päin. Tässä näkyy taas tää kontrasti makeasti Sebulle, että on näitä pieniä rakennuksia, tosi paikallisia mestoja, pikkukioskeja. Sitten on pilvenpiirtäjiä. Tai pilvenpiirtäjiä, mutta tommosia korkeita pömpeleitä kuitenkin. Täällähän olisi näitä pienempiä kahviloita niinku tos. Siinä oli 59 pesoa latta, mutta se on tehty Nescafesta. Niin se on aika eri tunnelma. Ja teemana oli tänään vetää vähän enemmän länkkärimeiningillä, niin mennään jonnekin Starbucksiin tai vastaavaa sitten siellä Ostarilla. Ollaan hyvin lähellä jo. Ennen kuin mä tuohon kahville, niin mä esittelen varman tavan päästä rahoista eroon täältä pilppareilla ja suosittu. Niin käy dateilla, kun ihan vaan kavereiden kanssa aikaa viettää, niin Time Zone, nämä pelialueet. Täällä on kaiken maailman hömpöpelejä. On räiskintäpelejä, siitä noita glow machineita. Kerran elämässäni on voittanut tosta jotain. Kaikille kaikkea. Homma toimii niin, että ostat poletteja, ja nämä toimii poletella nämä koneet. Eli rahaa et suja sisään, vaan poletia aina, ja sitten niillä poleteilla voit voittaa lisää poletteja, mitkä voisit lunastaa palkinnoksi. Tai sitten joissain tulee se palkinto suoraan, esimerkiksi niin kuin näissä. Varmaan Ruotsin laivoilla tuttu meininki osalle. En mä siis pelejä mitä en oo nähnytkään.
karaoke-koppekin tossa. Kaiken näköistä. Takuu varma keino saada vaikka 500 pesoa menemään nurin ihan tunteroisissa. Joo, pistäkää mieleen, jos haluatte käyttää dateilla naisia tai miehiä tai kavereita jossain ajanvietossa, niin nää on hyviä näistä. Tulin sen päiväkahvin nappaa tähän Bose Coffeeen. Tässä on ihan hyvälaatuista kahvia yleensä. 170 pesoa tuo iso kahvi, mut en mä tiedä hyvän makuun. Mielellään maksaa välillä vähän tämmöisestä. Taas istuskella vaan toviin ja sit mä käyn näyttää yhä semmosen mestan tästä Aijalassa. Aijalan ostoskeskuksessa, missä kannattaa olla vähän varovainen kellekä juttelee. Tai tietenkin riippuu mitä haluaa. Mä nyt sitä sanon, mutta se on Aijala Social tuolla se baari. Vähän parempi baari tuolla yläkerrassa, ulkoilmabaari. Ja siinä ympäristössä pyörii tosi paljon semmosia gold digger muijia, ketkä etsii ihan tietoisesti vähän yksinäisen näköisiä vanhempia herroja ja löytäytyy niiden seuraa. Erinäköisiä palveluksia vastaan sitten. Et mikäli oot siellä ja siinä tulee joku jutuille, niin ei välttämättä ole ihan niinku pyyteettömät aikeet. Mä näytän sen mestan tossa vähän ajan päästä, kunhan saan tämän kahvi hörpättyä. Muutenkin lähtökohtaisesti mä sanoisin, että oli se sitten nainen tai mies, kuka sulle tulee jutuille, ne pilpparit on aika ujoja, niin ei ne yleensä tule. Et kyllä ne joku on mielessä. Tietenkin joku taksikuski tai tommonen horisa ja näin poispäin jossain baarissa saattaa tullakin, mutta jollain ostarilla niin aika harvinaista meininkiä ilman, että siinä on joku taka-ajatus. Joo, ei siinä. Mä vedän kahvin naamaan. Nyt ollaan siis sosiaalihuudella, mitä äsken sanoin. Se on siis tässä näin. Tässä on nyt muutakin näitä juotteloita täällä, mutta tää on just tämmönen alue, missä kannattaa olla pikkusen hereillä. Mut siis ihan se riippuu, jos haluaa vähän semmoista kyseenalaista seuraa, niin täältä sitä varmasti löytyy. Jos haluaa investoida itse semmosesta oikein perustaa. Paljon istuu jäbiä tässä ihan aamusta iltaan ja paremman yleiskuvaa saatte tosta. Tää on hemmetin kallis meistä. Kalja on muistakin 150 pesoa eli 2,5 euroa. No ei se Suomen mittapuulla ole paljon. Mutta jos mietit, että 70 pesoa on monessa muussa baarissa on Mikta Pilsen tai sit 100 pesoa yökerhoissakin Red Horse, niin mikä on vahvempi kalja, niin onhan se sit silleen paljon. Tuolla alueella on lisää rafloja ja siellä on vähän sama meininki. Kahvit on kahviteltu. Niin tuossa kun lähdin kävelemään kämpillä, niin tuli tää rakennus vastaan, missä on yksityinen lääkäriasema. Niitä on tässä Business Parkissa Aijalassa paljon ja IT-parkissa tosi paljon yksityisiä lääkäriasemia, hammaslääkäreitä ja näin poispäin. On pienen semmoisen osviitan antanut hinnoista, eli noin 1000 pesoa ehkä se lääkärikäynti, jos on joku nuha tai joku, jos tarvii jotain verikokeita tai jotain, ehkä 2 tonni. Jos tarvii jotain keuhkokuvia, niin 500 jotain. No 1000 pesosta 2,5 tonnia, eli 15 eurosta ylöspäin alkaa noin lääkärikäynteen hinnat yksityisillä asemilla. Ja Sepu Doctor, sitten Hong Chua, mitä on sairaaloita, mitkä on vähän niin kuin puoliksi julkisia, niin niissä vähän halvempaa. Jonottaa joutuu silti, vaikka olisi aika varattu, että siltä ei välty. Ja hammaslääkärikäynnit alkaa sitten jostain 20 eurosta ylöspäin, riippuu mitä pitää tehdä. Ihan edukkaampaa on ja ihan laadukas palvelu, mutta lääkärissä joutuu jonottaa. Ja lääkärit ei ole ehkä ihan niin kärkeä kuin Suomessa, mutta hammaslääkärit on kyllä tosi hyviä. Aina pitää maksaa etukäteen, vaikka on vakuutuskin. Yleensä ei niillä ei ole sitä yhteistyösopimuksia silleen, että vakuutus maksaa etukäteen ja näin poispäin. Niin kannattaa silleen, jos täällä asuu pidempään tai lyhyempäänkin, niin miettii vähän siihen budjettiin, että oman kondiksen ja näin poispäin mukaan paljon, kun siihen menee siihen terveydenhuoltoon sitten rahaa.
Itellä on mennyt ehkä aina joku antibiootikuri silloin tälle ja näin poispäin. Kyllä se on varmaan joku 100 vuodessa menee kaiken näköisiä. Ja ollut silmätulehusta ja tän tämmöstä ja pitänyt kerran viisuri vetää pois ja tämmösiä. Niin siihen kannattaa budjetoida ja mitä enemmän ikää on, niin sitten se hankalampi on saada semmonen pitkäaikainen terveysvakuutus tänne. Et se maksaa tosi paljon. Meikällä itellä on ihan ok, se maksaa parisataa vuodessa, sillä saa 3 kuukautta reissaa ja sen jälkeen pitää anoa lisäpäiviä. Joo, paljon riippuu siis missä käyt terveydenhuoltoa ottaa, mutta siihen kannattaa budjetoida tosiaan. Tuli vaan mieleen tämmönenkin. Ostarilla on luuhattu ja muuta pyöritty ja nyt tuli tähän iltaan istua tähän iltasyöttelää jamiksi. Makee pieni mesta tässä. Syödään joku iltapala, frendi tulee tähän, tai iltaruoka. 2,5 saan pintaa kaikki tässä. Kaljat on 70, törkeä hyvät karrit sun muuta. Eli kalja ja tommonen safka, niin joku, mitä se nyt, 350 pesoa, 5-6 euroa. Niillä mennään. Tuossa vähän kun laski yhteistä, mitä kaikki teki, niin aamupala, lounas, illallinen, jääkahvi, sitten ostin pari tonnikalapurkkia vielä ja näin poispäin. Niin 1000 pesoa lääkäriruuilla kun mennään, niin sen se ottaa. Sitten kun miettii, jos ottaa vähän kaljaa, ajelee taksilta ja grabilta tai jollain, jos haluaa istua iltaa, mitä muuta, harrastella jotain, niin kyllä se vaan se 2000 peson päiväbudjetti, 1500-2000, se on aika realistinen sitten. Pienemmälläkin paria, mutta jos haluaa vähän pitää semmoista enemmän niin kuin länkkäri-elämäntasoa yllä, niin sitä luokkaa se sitten on. Ja vuokrat, sähköt, mitä mä tuosta laskin aikaisemmin, tosiaan niitä on 300-400 euroa ja näin poispäin. Kyllä se 1500 euroa haarukkaa vaan täällä elämä asettuu, että ei mitenkään sikahalpaa, mutta provinssissa sitten aina halvempaa. Sitten pääsee sinne tonniin, mutta se voi olla aika yksinäistä elämää siellä. Joo, eli ehkä tuossa semmoinen pieni pintaraapasu saatiin, että mitä Sebul tosiaan mitäkin maksaa. Ja tosiaan näistä hinnoista, niin kuin mä sanoin, niin voi tiputtaa paljon, jos itse kokkaa ja syö paikallisissa paikoissa. Mutta niin kuin mitä mä oon huomioinut itse, niin kyllä jengi niin kuin tälleen vetää suurin piirtein tämän tyyppisellä budjetilla täällä menemään. Expat, ketä täällä asuu ja näin poispäin, niin näissä hinnoissa ne suurin piirtein on. Ja sit ketä vaan piipahtelee, niin ne syö vielä rafloissa, missä maksaa helposti 2-3 kertaa enemmän noin ruuat. Joo, hei, mulla on oikeastaan tälle videolle muuta. Thanks. Mä venään kaveria ja ruvetaan nauttia illasta tässä ja palataan seuraavalla videolla aiheeseen. Silloin varmaan syödään kaiken näköistä hemmetin outoa lokaalia foodia, niin kannattaa tsiikaa se. Sisäilin soppaa ynnä muuta herkkua kenties tarjolla. Kiitos, seurasit kanava tilaukseen, jos ei vielä oo. Ja jatketaan seuraava video parissa.